Sodankylän elokuvafestivaalit ovat täyttäneet hiljaisen lappilaiskylän tuhansilla turisteilla. Ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen partioivat yöttömän yön aikaan järjestettävässä tapahtumassa. Huolestunut kansalainen pysäyttää poliisiauton. Tere. Koro. Olis varmaan korolla. Ajamaan tuohon. Rinkiä. Voisin jopa veikata, että ei ole kuskilta ja kunnut. Näitkö hänen ottavan viinaa? Juu. Ei ole se leivinpäin. Joo. Näin tykkää. Niin. Kiitoksia sinulle ilmoituksesta. Me koitetaan nähdä tätä autoa. Ei mitään. Risteyksessä partiota vastaan ajaa kuvaukseen sopiva auto. Onko tossa noin aineenlaatissa? Mä käyn pysäyttämässä. Kuljettaja pysäytetään viereiselle parkkipaikalle. Terve. Puhallus kokeen ottaisi. Ootko kuinka paljon juonut? Muutama. Sammutapa auto kuule siihen. Onko sulla ajokorttia siinä? Väliaikainen kortti. Tuu vaan kuule ulos autosta. Ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen ovat pysäyttäneet mahdollisen rattijuopan. 0,88 tämä näyttää ja 0,5 rattijuopumuksen raja, niin meidän pitää nyt lähteä verikokeisiin tätä selvittämään. Elikkä tuu vaan tähän autolle. Ja epäillään tällä hetkellä tätä henkilöä rattijuopumuksesta. No niin, tuuhan tänne. Elikkä mennään nyt verikokeisiin ja kun se raja on 0,5, mitä ei saisi ylittää, sulla oli 0,87, minkä toi näytti, niin sua epäillään nyt rattijuopumuksesta ja sen takia otetaan nämä verikokeet, että sieltä saadaan sitten se tarkka tulos. Tuntuu, että ne on enemmänkin nämä paikalliset täällä ollut, jotka on sitten odottanut myöskin sitä festariviikonloppua ja että pääsee sitten vähän kaljottelemaan ja liikenteeseen. Konstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen ovat saaneet ilmoituksen häiritsevästä metelistä kerrostaloasunnossa. Tuli meille ilmoitus, että asunnosta aiheutuu meteliä ja siellä on mahdollisesti alaikäisiä alkoholin vaikutuksen alaisena. Vaarala soittaa ilmoittajalle. No niin, poliisi tässä. Kuka olet? Ootko siinä parvekkeella? Onko siellä paljon siellä asunnossa porukkaa? Onko siellä alaikäisiä paljon? No onko ne juovuksessa? Selvä. Moi. No niin, siinä on. Poliisit saapuvat asunnolle tarkistamaan tilanteen. Ilmoitetun asunnon parvekkeella seisoskelee nuori nainen. Terve. Onko asunnon omistajan paikka? Siiko. Tuutko juttelemaan tähän alas? No niin, moro. Mennä vaan sinne. Onko siinä minkä verran porukkaa? No, 2 ja 1. Meidän mennessä siellä oli poistunut jo porukkaa, mutta yksi alaikäinen siellä oli alkoholivaikutuksen alaisena. Siitä jo pitkä aika kohtiin tekemisissä edellisen kerran. Montako kuukautta siitä? Olisiko sitä pari? Niin just. Oliko vähän samoista hommista? No siihen et mitään sitten ole oppinut. Lähdetään selvittämään tuonne asemalle. Otetaan vaikka vanhemmat hakemaan. Joo, menepä sinne. Joo. Millä sinä tulit tänne kylään? Tuli joku mummo kyllä näin. Kenen kanssa sinä tulit? Mummo. Kenen kanssa? Yksinkö vai? Niin. Eikö se ollut kaveria? Ei. Jonkun verran oli jo nuolutta, että mennään tää nuoren kanssa tuonne asemalle ja tehdään samalla lastensuojeluilmoitus. No niin, oletpa hyvä. Soitettiin sitten vanhemmille ensin, mutta kun heitä ei tavoitettu, niin soitettiin sitten mummo hänet hakemaan kotiin, että ei sitten jää sinne päihtyneenä keskustaan keskellä yötä yksin alaikäisenä. Siellä oli paikalla myös henkilö, joka oli antanut tätä alkoholia tälle nuorelle, niin myöhemmin annettiin sitä sakko tälle henkilölle, joka oli luovuttanut alkoholia tälle alaikäiselle.
29. kertaa järjestettävä Sodankylän elokuvajuhlat on yksi Lapin suosituimmista tapahtumista. Kymmenet tuhannet kylään saapuneet elokuvia ja keskiyön aurinkoa katsomaan saapuneet festivaalivieraat saavat nauttia näytöksistä ympäri vuorokauden. Ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen ovat lähdössä festivaalipaikalle valvomaan yleistä järjestystä. Se on meidän tapahtumarikkain viikonloppu koko vuoden aikana ja silloin on eniten porukkaa täällä. Se on sitten perjantai yö lähtenyt rullaamaan ja on kolmas festaripäivä. Lähdetään katsoa tuohon festarialueelle työvuorualuksi, että onko teltat täynnä. Porukka aktiivista ja odotteleeko jo malttamattomana pääsyä seuraavaan näytökseen vai ovatko jo poistumassa paikalta. Ainakin autoja on lähitienoa ihan täynnä. Partion käyttämä LU-5 rekisteritunnuksella varustettu poliisiauto toimii myös yhtenä paikallisena nähtävyytenä. Moi! Niin, mutta jos... Mitä? Jos ei kumpikaan osaa lukea, niin eihän me voi semmoista tietää. Ja ei niin, sattu semmoinen pariin. Mm. Ei pitää rauhallista jättää. Jep. On täällä näkyä, että näitä nuorempia poikia kysyä. Olkaa näkyä. Nauttikaa illasta. Se on tässä näin. Meillä on palaveri. Poliisit käyvät varmistamassa festivaalijärjestäjiltä, että elokuvajuhlien turvallisuusasiat ovat kunnossa yön tapahtumia varten. Pelimatti, moi. Otetaanko pikku tilanne katsoa kahvin merkeissä? Sait juuri hyvin puhuttua minun kahvin. Vaaralan lähtiessä sopimaan turvallisuusasioista, Numminen jää esittelemään poliisiautoa naisjärjestäjille. Se on ollut aika monta vuotta. Onko teillä vielä niitä biissejä? Mulla on sellainen biissi, mutta mä en tehdä tästä mukaan. Lukeeko sinä LU-5 siinä biississä vai? Joo, en mä muista miten se lukee, mutta se on nimenomaan LU-5 biissi. Niin just, en oo kyllä itse nähnyt. Yllättävän harvaa vielä tullut ottaan kuvia. Pari tuli viime yönä. Oh, niin, me tullaan ottaa kuvia. Kyllä siinä yleensä on jokunen käynyt nappaamassa. Tässä kävi tätä näkkäripotista. Joo, niin taas käy. Joo, kävi. Se sai kyllä sydämeni sykää. Putkahimmat paikan putkavartiointi koko pestaretteen ajan et tiedoksi, että ei meidän tarvitse telekoa mihinkään. Ja... Hän tulee katsoa silloin sinne hyvää se puhelin. Kapaka? Niin. On tuoltahan tulee semmoinen aalto. Se on niinkuin pataljona hyö. No sinä tiedät kuitenkin, että me ollaan vastaanottamassa koko purku. Katsotaan, että se menee rauhallisesti. Legendaarinen ollut. Se on retmi siitä kuvaa, että otatte pojista semmoisen niinku tiukan otteen ja olette niinku viemässä tuonne kyytiin, niin se on semmoinen illuusio. Onko teillä ollut poikaystävän kanssa nyt pientä riitä? Haluaisit hänet niinku kohdehenkilöksi? Ei, kun me ollaan sitä 10-vuotis hääpäiväreissä. Ei, ei, se on passelipäiväkin. Muistais pitkään 10-vuotis. Joo, 10-vuotta naimin, niin se heti luuvi tosi. Mä en ole koskaan kyllä ollut, että tahtomattani eikä tahtomattani ehkä muutenkaan. En ole koskaan ollut kyllä poliisilta kyydissä. Jätetäänkö se tänne kappaleen? Mieluummin näin. Kokeillaan niin. Taas joku toinen kerta. Joo. Ei muuta kuin nautittavaa festaria. Kiitos samoin. Jep, moi. Hiljaks. Rovaniemellä vanhemmat konstaapelit Kontiosalo ja Vaarala ovat lähdössä partioimaan kesän ensihelteistä nauttivien kaupunkilaisten keskuuteen. Lämmin alkukesän päivä ollut ja tainnut hellerajakin rikkoutua. Ja sen myötähän on yleensä aina ihmisiä liikenteessä ja tavalla tai toisella meille sitten tehtäviä aiheuttaa. Hätäkeskukselta saatiin tehtävä, että joku isäntä tainnut vähän liikaa alkomaholia nauttia ja nyt sitten uuvahtanut tuohon keskustassa olevan pankin oven vierustalle. Poliisit eivät löydä paikalta kuvaukseen sopivaa henkilöä. He pysähtyvät jututtamaan ilmoituksen tehnyttä järjestyksenvalvojaa. Oliko se joku? Me herättelimme sammuneen tuossa. Tämä aika lähti ehkä velenpöystölä.
Aha. Oliko teille ilmoitus? Tuli. Vihreä paitainen. Ostan tol. Tummat reisitasku tol. Niin. 40, aika laita kävelee. Tuolla rannassa olla kävelee siellä. Käydään kattomassa. Hyvä. Jees, kiitos, heittero. Mustia housuja, mutta ei se varista vaikuta. Nythän tämä alkaa uhkaavasti näyttää siltä, että meiltä tämä humalainen mies jäi hävöksiin, mutta toisaalta taas lämmin keli. Jos hän nyt sattuu johonkin syrjäiseen paikkaan sammumaan, niin tuskin on paleltumisen vaaraa näillä keleillä. Partio jatkaa kierrostaan kaupungilla ja Kontiosalo huomaa penkille väsähtäneen kansalaisen. Poliisit pysähtyvät jututtamaan miestä. Terve! Voi jumala, tuntuu, että niin poliisikin puhuttelee oikein nimettä. Hyviä, hänen välit pitää pyrkiä pitämään ja jos tuttu kadun mies haluaa muutaman sanasen vaihtaa, niin totta kai siinä päivän kuulumiset vaihtaa. Miten voi kuule moottoriremontin kuule? Jaha. Tälläkin on sitä ollut. Kaksi hevosta kenkiin. Niin tälle päivääkö? Joo, tälle. Jaha, no se on tullut kyllä ahkeraa. Saatana on kyllä, miten minä tykkään jätkätä. Minä olen 30 vuotta ollut kuulla maastossa täällä, niin ei ole mikään niin paljon jätkällä. Kyllä, kyllä, mutta se vaan joskus jää sitten ryppypäälle, niin. No, nyt sanoit aivan, oikeastaan niin kuin aivan oikein. No niin. Viina maistuu liian hyvää. Joo, kyllä sen on tässä muutaman vuoden aikana huomannut, että se taitaa maistua. Niin, pyhänä luin tuosta säätelyksestä, niin että nyt tulee hyvä juopottelukeli. Niin. Täksi viikoksi. Niin, niin. Olisiko se tuo? Se saattaa tuokin olla. Lähetän mä katsomaan. Joo. Tuli kuule keikka, niin. Tule. Meille tuli semmonen keikka, että menehän käy luona välillä. Että tukaa tuohon penkille. Selvä. Kiva. Jes. Hätäkeskus on tehtävä, jonka mukaan tuossa keskustassa edelleen jonkun autotallin oveneissa humalainen nukkuu, niin ei vähän. Kieltämättä tuo nyt voi tuota autotalliin menoa vähän rajoilla. Joo. Tämä taitaa olla joku muuko se meidän aikaisemmin hakee. Ilmoituksen tehnyt nainen ei ole päässyt ajamaan parkkihalliin. Ei. Joo. Herätys, tässä on poliisi. Mitä? Ja poliisi paikalla, niin. Mitä sulla on aina? Johanna, mikä siellä on katolla tilanne? Rovaniemellä vanhemmat konstaapelit Kontiosalo ja Vaarala ovat saaneet ilmoituksen autotallin oven eteen nukahtaneesta miehestä. Ei ole kuule mitkään hätää. Se on istumaan siitä ensin varovasti. Pääse, kantaako polovi, jos nouset ihan seisalle ja... No ainakin yli. No niin, no se on myös. Ups. Mennään kun tuonne auton perälle, niin se... Mikä riittää? Pääset sinne istusten. No kun siellä istut, kuule, täällä mä tain matkaat autotallin oveeseen, niin... Ei. Tänne ei kuule nuoret tyttäret pääse autollahan talle. Pyritään huolehtimaan siitä, että se ihminen ei jää heitteille sinne. Ei itse kykene itse huolehtimaan, niin joku on hänen vointiansa katsomassa ja turvaamassa sitä, että hän ei esimerkiksi joudu pahoinpitelyn uhriksi sitten. Kuule, henkilön suojaamiseksi, niin lähdet levähtämään tuon poliisilaitoon. Ei lähde viikään. Kyllä se kuule häätyy lähti. Et se on kuule turvaton paikka tällä kadulla yönyt. No ai niin kuin mulla on, mutta sä kuten nukkua täällä yhteydessä. Sieltä kovien poliisiin. Voiko me nukkua täällä yhteydessä? Nousepa sinne auttaa. No, en mene nousu, en mene nousu. Jää. Menehän sinne. Mene vain auttaa. Mitä ne tiedät? No mennä pääset tuonne poliisilaitokseen. Matala sänky sieltä löytyy ja katto pään päälle ja turvalliset seinät. Liikupa kyytsi. Tai en vielä tiedä mulle mitään siellä pahaa, ettei. Joo, ei, no, ei sullekaan pahaa, kuule, kun sinun parasta tässä ajatellaan. Onko ollut näin hyvä juttu? Se on tosi hyvä juttu. Liikuhan niin, sinne. Auta saako toinenkin? Eihän sinne. Olen jo mennyt liian päin. Olet siinä aika maistisä. Mä en enää liian päin. Onko siellä kuinka paljon juonut viinaa? No, vitiin 6 pulloa. On sitä sitten tullut. Kiikuhan kyytti. Mene konttaamalla siihen. Miten me pääsit vain? Käännä. Näinpä. Hop. Siihen. Ja sinne. Joo. Nostapa käy tän talia sen verran, ettei mene varpaan. Tule.
Poliisit korjaavat miehen omaisuuden pois kulkuväylältä. Tää tuo sukunimi? Kyllä minä en tätä tunnista. Tätä? Niin. No. Se mies on talvella esittynyt talvella. Se on juuri mies. Eikä ole se oikein komia aapukki siinä, että tuo ratapalkki, kun oli ottanut koneen majurista irti. Se oli viime syksyllä. Ai syksy? Niin oli. Joo, se oli jahtikausi. Joo, joo. Se istuu se ukko terviä ne kannut. No, se on sehän. Se kato jäi niin. Tämähän se on sehän. Tämäkö se oli? No niin, kato mistä. No, tämä on tutun näköinen. Naaman näki. Joo, joo. Sodankylän elokuvajuhlat tuovat kirkonkylälle vuosittain yli 20 000 vierasta, joten ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen ovat varautuneet kiireiseen yöhön. Järjestyshäiriötä tulee liittyen alkoholin yleensä ottaen liikaa nauttimiseen. Sitten ehkä lähdetään ajamaan kännissä autolla ja samaten melutaan noilla yleisillä paikoilla sen verran, että aiheuttaa närää siinä naapurustossa asuvilla ja he sitten soittavat meille, että saataisiin tilanne palautettua ennalle. 522. Matkalla. Nyt kuljettaja vaihtuu minun mielestä. Tässä vaiheessa Juhana siirtyy kattoon. Mikä sun roolijako? Mentiin sitten katsomaan, että mikä se tilanne on. Ja Juhana, mikä siellä on katolla tilanne? Palaavat tohon asuntoon sisälle. Mä otin tiedot ylös. Oliko ne kaikki täysikäisiä? Kaikki täysikäisiä, joo. Tämä oli vissiin niin kuin vaan varoitus. Joo, ei tässä sen kummemmin. Tälläkään nyt varsinkin, kun täällä on niin paljon tätä ylimääräistä porukkaa festariväkeä sun muuten, niin ei kukaan sitten. Ei täällä kohta kaikki ala poppii katolle. Sovittiin sitten näiden henkilöiden kanssa, että menevät jatkamaan sinne kotiosoitteeseen näitä juhlia ja varsinkin siinäkin, kun oli alkoholilla osuutta asiaan, niin ei sitten satu mitään vahinkoa myöskään, kun siinä ei ollut minkäänlaisia kaiteita siinä talon reunassa, ettei sitten tipukkaan sieltä katolta alas. En tunne kiikko. Tietenkin jos kunnon tehtävä siellä, mutta kun arvelinkin, että jostakin asunnosta on, niin arvelin, että ei vitti alkaa tässä vaiheessa ottaa kaikkia käyttöön. Rovaniemellä vanhemmat konstaapelit Kontiosalo ja Vaarala ovat ajaneet Ounasvaaran mäkihyppytorneille viettämään taukoaan. Paikalla on asiaton oleskelu kielletty. Yhtäkkiä poliisit kuulevat metsiköstä moottoriajoneuvon ääniä. Hyvä, Tikka. Laitan katsomaan. Mä olen niin kuin se olisi tullut tuohon hyppyrimään juurelle. Tai se näkee meitä jostakin. Tuolla on auto. Kontiosalo kiipeää katsomaan, ovatko tunkeilijat nousseet piiloon hyppyrimäelle. Ilpa! Olisiko sieltä syytä tulla kaikkien alas? Paikalta löytyy joukko hermostuneesti käyttäytyviä nuoria. Oliko teillä joku erityinen syy olla siellä? Eikö teillä tuo kyltti huomaamatta, mikä tuossa on? Eikö teillä tuo kyltti huomaamatta, mikä tuossa tällä puolella on? Joo. Mitä te siellä touhusitte? Ei mitään. Ei mitään. Katseltiin näitä maisia. Komiat on maisia. Niin. Joo. Voit oikein sanoa, että romanttiset suorastaan. Kenen on nuo ovet ja auttaa? Minun. Onko sinulla mitään henkilöpapereita? Ounasvaara, hyppyrimäkihän
sijaitsee tuossa Ounasvaaran kupeella ja he olivat siellä likipitäen puolessa välissä sitä Isonmäen vauhjohtomäkiä. Vaaralappu halluttaa rauhallista oleskelupaikkaa etsineet tunkeilijat. Ei nyt tämmöisiin paikkoihin kuitenkaan kannata kokoontua, missä ihan erikseen kielletään se oleskelu. Ekaan kerran kävin jo täällä. Jaa. En oo muuta ollut kuin töissä tässä hyppyrikommassa tuolla pyöräkonnella. Joo joo. Ajattelin käydä katsomaan sitten minne. Miltä se työjälki näyttää? Niin joo. Sitten, kun en oo ikinä käynyt katselemassa tuolla. Niin. No niin, mutta kohti uusia seikkailuja. Jos on hyvä keli, niin silloin on nuorisoa liikkeellä ja pitkät valoisat työt. Sitten myös valvotaan ehkä enemmän ja silloin niitä tehtäviä aiheutuu. Sodankylässä ravintolat ovat sulkeutuneet ja elokuvajuhlien vierailijoissa on havaittavissa pitkän tapahtuman ja yöttömän yön aiheuttamaa väsymystä. Kylällä partioivat ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen varmistavat, että aamunäytökseen jonottavat festivaalivieraat käyttäytyvät asiallisesti. Täällä muilta, että poistuu sotti taksi muuta. On tuossa vieressä. Tulee leku, kun lopasin täällä lekupiin. Poliisit siirtyvät kohti joenrantaan, jossa lukuisat festivaalivieraat ovat nautiskelemassa aamuaurinkoa. No pääsee, kuulitko tätä kevyen liikenteen väylää? Menet semmosen 500 metriä tuohon suuntaan, sitten sillan yli ja sitten taas vasemmalle, niin joo, tuolla vastaavalla kohdalla, eli leirintäalueella. Ei pääse. No me ei olla taksi, että me ollaan vähän niinku edän tuollainen järjestyspuolella. Joo. Elikkä teidän kyllä ei pääse. Teit aivan oikean päätelmän, ei pääse meidän kyllä. Nainen lähtee jalkaisin kohti leirintäaluetta. Samassa Vaarala saa ilmoituksen metelöinnistä joenrannassa. Festareilla aina, kun katsotaan elokuvia ja muita, niin sen jälkeen kokoonnutaan tuohon välittömään läheisyyteen. Siinä on tuommoinen matonpesupaikka ja sitten joku vääntää pikkusen volyymia vähän suuremmalle, eli aletaan sitten häiritsemään. Hei! Hei! Nyt! Hei! Hei! Että teillä on kaikilla mukavaa, mutta nyt on semmoinen kaikki muut täällä, täällä on toistasataa henkeä. You know that I would like to feel your feeling you in this moment. Joo. You know, you ja nyt kuuluu liikaa meteliä. Mikäli tulee sen verran meteliä, että täältä paikalliset häiriintyy, niin tämä porukka hajotetaan täällä. Eli nyt volyymit alas. Voitte jatkaa täällä juhlimista. Mutta ei meteliä. Joku menee. I only want to say that earlier here. If you haven't listened to me, then everybody goes out from here. Okay. And yes, I think you know. You are very attractive and very beautiful woman. So enjoy here. Okay. Lopulta naiset saadaan hiljaiseksi. Ja poliisit palaavat takaisin autolleen. Partio saa ilmoituksen sopimattomasti käyttäytyneistä saunojista kauempana rannalla. Siellä oli sitten käynyt päivällä partio myöskin jututtamassa näitä
telttasaunan pystyttäjiä ja niistä periaatteista, millä pitää olla. Eli se ei saa aiheuttaa häiriöä. Joo. Tietyllä ehdolla tässä saa olla ja muuta. Ja jos ei aiheuta häiriöitä, nyt on aiheutettu häiriöitä ja sen perusteella teltta puretaan välittömästi. Okay. Porukka alkoi päihtyä siinä saunomisen ja uimisen lomassa, niin porukka lisääntyi ja katsojat lisääntyi, eli meteli siinä nousi kovemmaksi ja käytiin sitten tarpeilla siinä välittömässä läheisyydessä ja myös lähistöllä olevien omakotitalojen pihassa. Ja samaten sitten oltiin siinä hyvinkin vähissä vaatteissa, tai itse asiassa ilman vaatteita alettiin jo alkuillasta käydä, niin koska sovittua sapluunaa ei noudatettu, niin katsottiin, että ei ole enää järkevää antaa sen saunomisen jatkua. Tehän nyt näin, sammutaan välittömästi tuo ja alatte purkaa sitä heti. Ilman muuta. Mutta joo, meidän läsnäolossa. Joo. Sauna puretaan poliisin valvonnassa. Saatiin hyvät saunasessiot, ollaan kiitollisia tästä ja niinku ollaan pahoillaan siitä, että joku on kakkinut pusikkoa. Ja ei se ole ainoa, tietyt rajat aina. Hillityssä merkeissä, hyvää jatkoa. Työvuoro alkaa olla päätöksessään ja poliisit lähtevät kohti asemaa. Festivaalivieraat ovat pääosin käyttäytyneet yön aikana asiallisesti. Meillä on ollut täällä Sodankylän putkassa 6-7 asiakasta ja eivät kyllä liity näihin festivaalivieraisiin, vaan ovat paikallisia. Elokuvafriikit kyllä panostivat elokuvien katseluun ja meidän kannalta ihan rauhallinen, siisti festivaali. Sodankylässä Vaarala ja Numminen saavat ilmoituksen autossa tapahtuneesta pahoinpitelystä. Ilmoituksen mukaan nuori nainen ja mies ovat istuneet autossa, kun ulkopuolinen henkilö on yllättäen hyökännyt miehen kimppuun. He kohtaavat ilmoituksen tekijän seisoskelemassa kadulla. Onko se auto nyt sitten missä tai? Eikö, tuossa on tuo Bemari, mikä lähtee tuohon, niin tuo missä tuo umpikujan merkki. Se on semmoinen Bemari, niin siihen pihkaan. Siinä oli se tekijä. Heitti minun pihalle siihen nurmikolle, minun puhelin nipahti siihen maahan, otti minun puhelimeen täysillä puuhun ja tästä näkee niin kuin nämä... Joo. No jäikö se kaveri siihen? Se lähti suoraan sisälle, kun minun se minun kaveri, niin ne juttuivat minun kaverin kanssa, kun niillä oli jotakin ongelmia. Asuuko se siinä talossa? Ei, minä en tiedä itse siitä yhtään. Meppä tuohon takaosaan, mennään sinne paikalle. Onko tässä joku mustasikkosustraama vai mikä tässä on? Sodankylässä ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen ovat selvittämässä autossa tapahtunutta erikoista välikohtausta. Tapauksesta ilmoittanut mies on kertomansa mukaan istunut autossa nuoren naisen kanssa, kun tuntematon henkilö on käynyt ilman syytä hänen kimppuunsa. Vaarala epäilee, että mies on jättänyt tarinastaan jotain kertomatta. Onko tässä joku mustasikkosustraama vai mikä tässä? En minä ole. Kenentyykäs siellä tuli kylmää? Sen tässä on kato, me tuli raattaa minun kaveri. Niin? Ja tämä on vissiin se uusi poikaystävä. Siinä oli vissiin jotakin muuttunut, kun tämä tuohon puhutettiin taas, mikä tuolla näkyy jopa samalla puolella tuo ilo. Eli tämä olisi mahdollisesti tämä hänen nykyinen poikaystävä? Kyllä, mahdollisesti. Mahdollisesti. Tämä ainakin yritys. No koska sinusta on tullut sen ex-poikaystävästä? Ei minusta tullutkaan. Se hauskinta onkin, että minusta tullutkaan missään vaiheessa. Että siihen seurustelet edelleen sen kanssa? Ei, en seurustele. Ei. Minkä sinun nimisi päälle? Mä olen vaikuttanut. Joo. Minä tykkään kaverikas vaataa, että minä olen sen. Joo, mutta sinä et tiedä muuta, kun tuossa on muuta minä tiedän. No puhelimeen näyttää omaa. Etkä tiedä, kenen tämä on tämä yhdestämä? En. Poliisit ovat lähteneet jututtamaan muita tapahtuman osallisia. Hän sanoi, että hän suostuu korvaamaan sen puhelimen, niin... Se on kyllä mulle, kunhan vaan saattaa. Minä muuten olen soittanut näin, jos se tullut tämän tappuun. Joo, minä pääsin väitä. No, jos nyt on, missä olet minut siis. Poliisit varmistavat vielä kerran miehen version tapahtumista. He haluavat selvittää, onko tapauksessa ollut jonkinlaista provokaatiota. Niin, mutta miten siellä tuonne pihalle yleensä ottaen meni? Minun kaveri itki ja istui siellä autossa, niin se meni sinne. Eli kaveri olisi juttu. Kaikki hyvin. Nyt se tulee, mitä selvä. Otin yhden kaljan tassista, mistä arvoin, että tuo ei kuoli. Sanoin sitten aukesi ovi ja meikäläinen pihalle. Annakko siis sen vastapuolen tiedot hänelle? Joo. Tuota,
vai miehen haluaisi kyllä, eikä minä välttämättä soita. Minä ei kyllä ole se mitään asia, mutta että saisi vaan rahaa. Joo, älä mene lähellekään tuota asuntoa enää. Ei, niin varmasti. Ei ole mitään asiaa. Mutta meillä ei ole tässä muuta, niin nyt pääset ottamaan matkaan. Siinäpä ei ollut asianomistajalla muuta vaatimuksia muuta kuin tämä, joka puhelimen oli hajottanut, suostui sen korvaamaan, niin sopivat sitten keskenään ne korvaushommat, niin siinä ei ollut sitten sen kummempaa hommaa meiltä. Että matkalla ja samaan aikaan tuli just meidän suorite edellisestä tehtävästä varmaankin ja vauhilla. Naishenkilö ilmoitti, että ex-mies on kerrostalon pihalla ja hakkaa huoneiston ikkunaa ulkopuolelta. Mennään katsomaan, mikä tilanne. Pariskunta, joka oli eronnut jo pari vuotta aikaisemmin, myös henkilöllä, oliko alkanut sitten vanha suolla janottaa vai mikä, mutta oli tullut siihen paikalle ja kello oli siinä 3-4 maassa aamulla, niin oli halunnut lähteä selvittämään asioita. Ja poliisit ajavat ilmoituksen tehneen naisen asunnolle. Häiriötä aiheuttanutta miestä ei näy. Vaarala soittaa ilmoittajalle. No niin, Sodankylän poliisi Vaarala. Onko kauan aikaa siitä, kun lähti pois? Sä et oikein. Onko se tämä ikkuna, mistä on harja laitettu tuosta välistä, harjan varsi sisälle? Siinä on tuuletusikkuna, niin sitä kautta yritetty kontaktia ilmeisesti huutamalla. Huomalla yritetty kontaktia, laitettu keppi siihen väliin ja pyritty saamaan puheyhteys tähän kohdehenkilöön. Siinä oli. Joo, eli oliko siinä sisällä silloin, kun se löytyi harjavaren sisällä? Ei, sen lähdetään. Onko hän autolla selvinpäin liikkeellä ja autolla? Ei ole selvinpäin, mutta sillä on autosia. Onko hänellä kuski? Ei. Miestä on nyt syytä epäillä myös rattijuopumuksesta. Hän oli. Mä nähdään, että se on. Joo, eli teillä on jo loppunut joku aika sitten? 2 vuotta sitten. Onko tämä jatkuva häirintää? On. Ootko yrittänyt saada loppumaan sitä? Olen yrittänyt. Joo. Yllättäen mies soittaa ilmoittajalle. Vastaava aina kysymys, se on tai muuta. Mitä niin? Sanoko missä olevansa? Ikkuna. Aha. Siellä oli auto tuossa parkkinoilla vielä. On vielä siellä. Se on tuossa Sodankylän hotellin parkkipaikalla auto. Ei ole siinä kenen autossa. Istuu takana. Mikä sinun nimi on? Mitä sinä oikein meinaat? No? No, mitä tässä on aikaisemmin tapahtunut? Kerro, mitä sinä meinaat. Oli ihan oikein kärryllä. Et ole kärryllä? Joo. No, oletko käynyt tuossa tänään? Niin, tuolla on minun lastettukaa. Niin. Olen kans. Tupa ulos. Niin, mikä sulla on homman nimi? Siellä oli arja varsinkin löyty sisään ikkunan välistä. Mitä oli? No harja varsi, niin. Kuulemme sitä oikein. Siihen kyllä, en mä vaan kyllä kantaa siihen. Oletko sinä sen laittanut sen? No. No hänen ilmoituksessa mukaan olet. Onko auto ollut kauan aikaa tässä? 2 päivää. 2 päivää? Niin, eli eilisiin ja tämän päivän. Mulla auto sitten käynyt tässä näin, että se on ollut paljon jättäisiä. Joo. Tässä vaiheessa ilmoitan, että lähdet meidän mukaan. Annatko virtainen omaisuutesi yhden, kun taas kun muuttaisi? Miten se pitää?
Täällä oli vaan niitä valikoita. Niin, ja tällä puolella taitaa olla muutama poli. Tänne? Niin. Oli laittanut harjan varren siinä ikkunan väliin ja sitä kautta yrittänyt päästä puhe kontaktiin ja muuta. Että löytyi lähistöllä olevasta omasta autostaan nukkumassa, eli ei ollut ajanut ainakaan. Oli keskivahvassa omalla tilassa eikä ollut ajanut sitä autoa. Niin rikoksilta ja häiriöltä suojaamiseksi laitetaan lepäämään ja rauhoittumaan meidän tiloille. Oli pelättävissä, että homma jatkuu, niin tuotiin meille rauhoittumaan, eli tilanne rauhoittui kyllä siltä yöltä. Konstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen partioivat sateisessa Sodankylän kunnassa. Jaha, siellä on vähän enämpikin poroja siellä, on nimittäin todellakin. Tämä on näköjään Petteri Punakuona lähtenyt. Kymmeniä poroja on. Siellä on meinaa noita pieniäkin aika kuinka. Eivät ole kyllä tuolla ajan kuukauden ikässä. Harvoin on näin paljon. Tässä on varmaan lähemmäs 100. No, elämäänhän tänne mahtuu. Partio on matkalla selvittämään yksityisasunnossa tapahtunutta riitelyä. Tehtävä tuli tuonne asunnon omistajan heittänyt miesystävänsä. On tullut pikkusen riitaa, niin heittänyt ulos ja tämän ainakin ilmoituksen mukaan, mitä tämä mieshenkilö kertoo, niin hän on vaan paita päällä ja kaikki muut vaatteet on siellä oman kotitalossa sisällä. No, siinä on semmoinen avopari, joka on seurustellut parin kolmen vuoden ajan ja välillä on enempi myrskyä ja välillä vähempi. Siellä ollaan jouduttu useamman kerran käymään näiden suhdekohuja ja suhderiitoja selvittelemässä. Lähdetään seuraavaksi suoraan sinne kotihälytyspaikalle. Heitti minut pihalliselle nurmikolle, minun puhelimi pakkisi maahan, otti minun puhelimeni täysillä puuhun. Sodankylässä ylikonstaapeli Vaarala ja vanhempi konstaapeli Numminen ovat selvittelemässä yksityisasunnossa tapahtunutta riitelyä. Nainen on riidan seurauksena häätänyt miehensä asunnosta. Iltaa! Yhdessä nautittu alkoholia ja alettu muistelemaan menneitä asioita ja pikkusen mustasukkaisuus liittyi siihen, niin meni sen verran fyysiseksi, että emäntä otti ohjat käsiinsä ja poisti mieshenkilön asunnosta ja pelkkä paita päällä. Niin. Tämä oli niiden aihe tällä kertaa. Kuinka leppyykö se yleensä, kuinka nopeeta? Aika harvoin leppyy. Nainen ei vastaa puhelimeen, joten Vaarala käy ovella jututtamassa naista tapauksesta. Katsotaan, niin jos saataisiin sitä kiinni ja päästäisiin jututtamaan ja jos saataisiin joku sopu tähän, niin pystytkö sä tuolla sitten olemaan tuolla asuntovaunussa, jos ei muuta? Pystyt olemaan. Jos ei pysty olemaan, niin sitten haetaan. Mutta jos koet, että pystyt siellä olemaan, jos ei nyt tavoiteta, niin joo, kirkon kylää kohta. Tää sanoi, että se pystyisi ihan hyvin olemaan tässä asuntovaunussa. Kannattaako sitä lähteä nyt mihinkään kuljettelemaan? Ei me aleta. Vaara, hei. Hei! Nyt, hei, lähdetään kohti kirkonkylää. Neuvottelut ovat nyt päättyneet. Lähdet meidän mukana meidän tuonne. Ei me aleta ramppaamaan täällä. Me on niin monta kertaa käynyt täällä, että en ala ramppaamaan täällä edes takaisin. Lähdetään kirkonkylään. Siis lähdetään kirkonkylään, siellä ottaa keikkohimmelä siellä. Poliisit lähtevät viemään miestä asemalle. Rauhoitetaan tilanne tältä illalta, koska osoite on tuttu. Tässä on myös mielestäni uusiutumisvaara, eli tulee parsinta keikka. Tietenkin jos viinaa riittää, se voi jatkua se juhliminen ihan aamuun saakka. Niin otetaan mies mukaan, niin varmistetaan, ettei tarvi alkaa useampaa kertaa käymään samana yönä samassa osoitteessa. Viedään meidän hoiviin. Viihtyisään potkaan. No niin, tule. Hyvä! Heikati hyvä! No niin, jaa, se. Joo, mennäänpä tuonne. Niinpä. Älä kuvaa minua. Menehän kuule sinne vaan. Mä olen käynyt. Jätä siihen, niin. Hyvä. Missä mä nyt olen?
No missä me nyt? Tiedätkö me? Häh? Kemien rata. No niin. Ihan semmoista on muuta. No niin, siellä on muista. Kyllä sisälle. Mennään sisälle täältä pihalle. Joo.